Me ollaan kumpikin varmaan Lauri kotoisin semmoisesta paikasta, missä on suurin piirtein samankokoiset tilat ollut. Me ajattelisin, että no tekemään... aikoinaan tuolta Mankoolin ympäri maista erotettu semmoisia paloja silloin, kun niitä jonkunnäköisiä jakoja on tapahtunut. Joo. Kaiken näköisiä isoja ja pieniä jakoja on tehty. Ja meillä, niin kuin teilläkin, on 10 hehtaaria mettää, 10 peltoa ja naapurilla 10 hehtaaria mettää. Ja seuraavalla samati 10 hehtaaria mettää ja peltoa. Joo. Tämmöisiä pieniä paikkoja ne oli tuota, meillä oli sitten Merikarvian puolella pieni pala, koska mun isä oli Merikarvian puolelta kotoisin. Niin se oli sitten ihan semmoinen vähän niin kuin tavallaan riasakin, koska siinä oli aika pitkä matka. Hevosella ajettiin sinne pelloille ja se oli vähän niin kuin semmoinen ylimääräinen homma tähän. Muut pellot oli siinä lähellä, mutta sitten täytyy lähteä sinne jonnekin menemään. Esimerkiksi heinäaikana, kun tehtiin heinätöitä, niin se oli aika hankala homma. Lähdettiin aikaisin ja tultiin ehtoolle myöhään kotiin. Ja sitten vielä, mistä sitä rahaa saatiin ennen sotien jälkeen, niin ei sitä saatu oikeastaan paljon mistään. Rahaa ei Pohjanjoella, sen paremmin Korkealla Koskella, kasvanut puussa. Joo. Eikä sitä ollut edes osuuspankissa meille saatavissa. Joo, ei ollut. Ei tällaisella. Joo. Oli harvinainen raha, kun oli. Joo. Sitten mä en muista, kun sinäkin olet ehkä sitä hommaa harrastanut jonkun verran. Tehtiin koulun jälkeen mettätöitä. Siinä alle 15 vuotta. Sinne vaan mentiin, eikä sitä pelätty niin paljon, että siellä mitään vahinkojakaan sattuisi. Isoja puita kaadettiin. Muutama puu kaadettiin sinä iltana vielä ja sahattiin poikki. Tehtiin halkoja tai pöllejä ja niitä kuorittiin, jopa yritettiin vähillä voimilla joskus kuoria täyspuhtaaksi. Ja siitä sitten saatiin pieniä taskurahoja. Ja sitten oli jotakin tämmöistä, että jos joku tartti jotakin hetkellistä apua, niin siitä saattoi saada sitten jonkun markan. Oli semmoista melkein talkua, ei ollut tekemään. Melkein niin kuin talkoisiin mentiin, mutta siitä sitten annettiin mukuloillekin joku penni. Että kyllä se raha oli piukas silloin kyllä, täytyy sanoa. Minulla ei ole tämmöistä työnteokokemusta. Siinä Rynnäisin Koskessa, mikä oli parhaat osat siitä Koskesta, kuului niin kuin meille. Eli meidän tilan puolella oli se Koski ja siellä juopia ja norssia. Särkikudun aikana niihin nousi miljoonia norsseja tai särkiä omalla ajallaan kutemaan. Muistan sen ajan kyllä. Ja minäkin olin siellä sitten 3,5-vuotiaasta 7-vuotiaaksi oli siellä joka päivä. Sato tai paisto. Mutta erityisesti näiden kutuaikana, niin jostakin syystä Ahlasta silloin ne pappi ja Iino Kolari tiesi, että meillä harrastetaan semmoista ruonausta, miksi sitä sanottiin, kun lipottiin niistä juovista. Joo, pienistä juovista. Joo. Joo, särkiä ja tuota norsseja. Joo, valpia. Ja oli, muistuu mieleen semmoinen kerta, kun Eino Kollari tuli taas polkupyöränsä kanssa meille kalalaatikko pyöräperässä ja meidän äiti oli tehnyt suuren haavi minulle tietysti. Ja isä oli pistänyt se puihin ja me lähdettiin Kollarin kanssa sinne Koskelle ja Kollari tarkasti pisti kivenkoloa lipon ja minä menin sinne yläjuoksulle ja aloin kepillä hätyyttämään särkiä lippua. Ja niitä tuli niin paljon ja lippu oli suuri, niin luiskahti, mutta pappi pahus piti liposta kiinni, mutta joutui sinne jokeen kumminkin Koskeen. Ja
tuli sieltä ja piti kiinni liposta eikä päästänyt särkiä karkuun. Ja kyllä minua pikkupoika nauratti, kun pappi puhui kesällä särkien kutuaikana semmosia S ja P sanoja, mitä kuuluu vain joulukirkossa. Kyllä nauratti, kun pappi puhui semmosia sanoja. Kovin kovasti puhuikin silloin, kun joutui sinne koskeen. Joo, ja sitten just nämä purot, ne oli tosi pieniä kapeita, missä oli näitä norsseja ja särkiä. Ne oli tämmöisiä puolisen metri leveitä, melkein niin kuin sarkaojat. Uksjoki, se on pieni joki. Pieni puro. Joo. Kyllä. Joo, mut rapu ja myöskin särkeä ja ahventa ja tämmöistä, niin se oli vahvasti. Vimpa myös, joo, se on niin kuin pieni lahnansukunen kala. Siitä tulee mieleen. Niin... Mutta sä puhuit, Lauri, joskus siitä, että kuinka paljon siikaa oli ennen tuossa pohjoilla. Joo, se... Niillä alueilla silloin, kun sä koulukin kävit, tai me käytiin koulukin. Siihen aikaan, sanotaan sodan aikana, mä en oikeastaan mun kertomukseni loppuun lähinnä siihen, kun mä siirryin Eurajoelle. Siitä lähdin Rynäsikosken alta potkukelkalla ihan kiiltävää jäätä pitkin kouluun. Niin siinä jään alla nokka jäässä kiinni ja vähän virrakuljettavana oli satoja, jos ei tuhansia, tätä isoa siikaa, valkoista siikaa. Niitä oli varmasti 300-400 metriä ja ihan yhtä mittaa oli tämmöistä siikamäärää siellä. En tiedä, oliko sitten jo kutuhomma käyty ja huilattiin vai oliko ne noussut ja yrittämässä Synnäisikoskesta eteenpäin. Joo. Sinne Kitukoskelle ja Hevoskoskelle ja sinne. Joo. Mutta sitten vimpakalastuksesta erityisesti minua tuntui hyvin katkeralta, kun Sillapään Arttu, joka oli siinä naapurissa vanha mies, ja sillä oli pitkä runkosaitta, pampusaitta. Mm. Vaikka se oli vähän yläpäästä jo laho se saitta, niin oli käytössä ja hän oli aina ennen istumassa siellä vimpakivellä ennen kuin mä kerkesin. Mä olin suurin piirtein tuomittanut siihen aikaan. Arttu oli siellä istumassa säkki takapuolen alla ja säkki vedessä ja muutama kala siellä jo silloin. Mm-hmm. Ja mä sain... Minkä kokoisia ne vimpat oli? Ne oli sitä tummaa vimpaa, se oli aika pieni. Joo. Se valkoinen, vaalempi vimpa, se on suurempi. Mutta tämä Arttu juttu meni sikäli, että kun mä pikkasen vanhenin, niin mä ymmärsin, että Arttu onkin talviset kalat siinä. Saattoi oikein hyvä kalavuosi olemaan, niin Arttu varmasti onkin tuommoisen nelikopyty täyteen. Kyllä. Vimpoja. Suolattiin sinne. Ja suolattiin. Joo. Niin kuin selakoita. Kyllä, samalla lailla. Joo, kyllä. Särkiä suolattiin samalla lailla. Joo. Ehkä näillä mailla kuitenkin enemmän suolattiin sitä silakkaa. Se tietysti se oli semmoinen... Joo, niin kuin... silakkaa sitä tuli. Joo, talvikala. Sitä tuli sillä tavalla. Tietysti meillä se oli... Sitten merikalastusta ei... Mä en silloin muista oikeastaan, että meillä olisi... Meillä ei koskaan kalastettu sillai ansiomielessä. Jouluksi isä, tai uudeksi vuodeksi isä tuuras sinne koskenniskalle avannon ja pisti siihen katiskan ja siitä sitten syntyi... Mateita sieltä, että sai uuden vuoden mateen, niin kuin tavanomaista oli. Täällä on Keikveidenlahdella ollut se tapa, ja tässä lähialueella, että on jouluna tai uutena vuoteen keitettiin sitä madesoppaa.
Ja mateita oli, niitä oli hirveän paljon. Mateita oli ihan sillä lailla, että niitä sumpussa pidettiin. Mä muistan joskus, kun mä lähdin koulusta kotiin, niin mä menin yhden kalastajan luokse ja ostin sieltä sitten häältä mateita. Ja niitä oli rysäs aina sillä lailla, että mentiin ja koettiin rysää, niin niitä jäikin sinne vielä. Mä sain sieltä muutama matei sitten aina pussiin ja siitä tehtiin sopat. Joo, meillä oli sumpussa pidettiin ja joo. Mulla oli hommana käydä hakemassa sitten, kun marjakeittoa tarvittiin. Joo, joo. Ja yksi kerta sitten, kun mä menin, niin ei ollut yhtään paretta enää sumpussa ja tuli takaisin kotiin ja sanoi, että ei ollut enää mateita. Isä sanoi, että täytyy mennä katsomaan ja hän otti kirveen ja vasaran mukaansa ja mitä vehkeitä hän sitten ottikaan ja meni sinne sumputyöhön. Oli aikansa siellä ja sanoi, että joo, siitä oli irronnut yksi lauta, kun se oli vähän vanhemman sorttinen sumppu, niin siitä oli yksi lauta irronnut, niin hän naulasi se kiinni. Joo. Että kyllä se nyt taas toimii, mutta ei sun enää tarvitse mennä, että kyllä mä tai äiti käy hakemassa sitten mateen sieltä. Joo, joo. Ja uteliaisuutta, ne meni sitten katsomaan kuitenkin sumppuun, niin siihen oli luukkuun pistetty pieni lukko. Jaha. Jostakin syystä. Jostakin syystä, joo, joo. Ja minua ei tarvinnut sitten enää mennä. Niin, niin. Sitä Keikkölänlahdesta. Taitoit mainita ihan muutama minuutti sitten. Ennen sitä sanottiin Murhakarilahti. Joo, Murhakarilahti se on vieläkin. Keikvede tai Murhakarilahti tai millain vaan. Joo, siinä kerran kun lähdin koulusta, niin siellä oli yksi niitä paikkakuntalaisia avannut liistekatiskansa ja koki sitä. Liistekatiska on semmoinen, mikä tehdään semmoista niin kuin vähän paksumista liisteistä, mitä nuo perikuvapäreet. Joo. Hän oli tehnyt semmoisen liistekatiska. Painettiin kuraa, pohjakuraa painettiin keppejä pystyyn. Joo, ja sidottiin vittaksilla. Joo. Joo. Ja sitten hänellä oli, silloin oli lahnaa niin valtavasti. Koko liistekatiska heilu tällä joo, ja sitä oli hän nosti semmoisella liistekatiskalivolla niitä sitten ylös ja, joo. Ja otti säki, hänellä oli muutama säkki siinä vieressä ja pisti siihen yhden iso punamahaisen lahnan ja sanoi, vie kotiis. Ja meille sattui vielä silloin olemaan semmoinen Maaseudun nuorten liiton konsultti, joka piti paikkakunnan flikka-ihmiselle semmoista ruoanvalmistuskonstia keinoa, että ei enää tehdä yksinomaan suolamolloja tai flaskisoosia. Niin konsultti ihastui suuresti, kun mä tulin suurella lahna kanssa, sanoin, hienoa, huomenna tulee täytettyä lahnaa. Tuli uutta taitoa sitten aina. Tuli uutta taitoa. Kyllä, kyllä. Joo. Se oli. Lahna oli täällä muutenkin semmoinen kala, mitä oli ehkä enemmän kuin vimpaa. Tässä rannikolla syötiin paljon lahnaa ja haukea ja ahventa tietysti ja kuhaa vähemmän. Kuhat myytiin usein. Kuha on niin kuin uutta kalaa. Se on uutta kalaa ja se on istutuksen seurauksena tullut tänne aika paljon. Se on järvien kala enemmän kuha.